Noniin, se olisi sitten Pesämäki ja Rallycross viikonloppu RX Mastersiin ja tuo ensimmäinen kilpailu. Aikamoisilla muutoksilla ollaan lähdetty kauteen. Veskulla on vaihdettu moottori ja vähän alustageometriaa ja Jussi Pussi on ihan itselleen uudella autolla liikenteessä. Niin haluuko Vesku kertoa lyhyesti, että mitä on tehty autolla muutoksia tässä talven aikana? Olisiko helpompi lähteä siitä, että mitä ei ole muutettu, mutta meillä vaihtui moottori. Duratekista vaihdettiin tuohon K20 Hondaa. Ja se tehtiin uusiin puihin tuo Normarkun päässä ja tuo JG Motorsport sen teki ja Special Motorsi siinä sitten mukana kans omalla tavallaan. Ja se teki läppärunkoa ja imusarjaa ja vauhtipyörää ja kaikennäköistä. Koneisti vähän sitä lohkoa ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten leikattiin hytistä oikeastaan, sehän purettiin syksyllä kaikki pois sieltä ja tehtiin keskitunnelit uusiksi, kun viime vuonna oli vähän tila-ahtautta, että saataisiin maksimikokoinen ja sitten tosiaan etupää alustageometriaa muutettiin, kun meillä oli pyöräkulmien kanssa vähän ongelmaa, että ei tahtonut pysyä lainkaan paikallaan, niin joustomatkalla se muuttui useita senttejä. Joo, ja siinähän tuli semmonen, että sehän oli aika villi sit ohjauksessa, eli oli tavallaan niinku, onko se sit ylikääntyvyys niinku ongelma, että perä lähtee herkästi? Ei se siihen oikeastaan, se vaan, että kun se aurauskulma muuttuu niin paljon, niin sitten taas totta kai ajettavuus sitä kautta muuttuu. Että jos joustokorkeudessa pyöräkulma heittää paljon, niin et se saa sitten kauhean optimia silloin. Kyllä. Siihen tehtiin erilaisia ratkaisuja ja eipä siihen niinku... Muuten on sitten aika lailla, että siellä on riekerit laitettiin viime vuoten ja niitä päästiin jo vähän harjoittelemaan ja mutta siinä on niinku isot, että pieniä hommia, mutta paljon hommia. Ei vaan on ne isoja juttuja. Niin. Perushuollot tietysti, perä ja laatikko kävi huollossa ja semmoista. Tuo Jussi on lähtenyt Haapala vanhalla Starletille touhuumaan. Mitä kaikkea sä oot joutunut vääntämään siihen? No kyllä siihen hyvin pitkälti on tehty kaikki. No aika pitkälti kyllä. Etuakseli on ainoa mikä on vanhaa. Noniin, no mut se on jo jotain. Sylärimuutokset tehtiin ja uustaka-akselit tehtiin ja linkit ja linkkikorvat ja tässä kaikkea muut sähköt ja osa bensalinjaa ja ei siihen ihan kauheasti jäänyt, kun etupää jäi vanha. Joo. Kaikki muut on muutettu ja moottori tuli. Sulla tuli uusi Duratekki ja... Joo, JG Motorsportin. Kyllä, siellä on askarreltu ja täytyy kyllä sanoa, että JG on kyllä painanut aika pitkää päivää tässä viime viikoille, että siellä on kyllä jonkin verran tuhdattu ja touhuttu ja toi ehkä ollut niinku, täytyy vähän kyllä hattua nostaa, että siellä on kyllä valot palannut pitkään muutaman päivän. No nyt on reenit ajettu ensimmäiset. Vesku voi nyt taas aloittaa, että mikä jäi nyt vähän semmoisen päällimmäisen fiiliksen reenistä? Onhan se nyt selvää, että moottori on ihan erimoinen mitä viime vuonna oli, siitä ei pääse niinku yli eikä ympäri. Mutta siellähän oli, viime vuonna oli ehkä pientä tehopuute Duratekissa ja ehkä se on nyt sit ajanutkin siihen, että lähdetään se moottori muuttamaan. Siellä oli joku 230, kun siellä oli viime vuonna ja nyt... Joo, ja nyt olisi sitten tietysti, se on aina kun kaikki kattelee penkkejä, mutta samassa jarrussa kuin itse tietysti kun käyttää, niin tietysti 270 näytti nyt. Joo. Mutta se kertoo sitä eroa aika paljon jo. Joo. Paljon muuttuu moottorin luonne ja kaikki ja sitä kautta tietysti onhan se nyt ihan erimoinen ajaa. Että kyllähän tässä nyt näinkin suurilla testimäärillä, mitä nyt eilen päästiin jo Hangassuolla kiertämään 2+2 suurin piirtein, niin tuo muutama tartti ilman ohjaustehostit, niin siihen nähden niin ihan ok. Kyllähän kyytiin nyt täytyy ja löytyisikin varmaan vielä lisää, mutta hyvä se on ajaa ja hienosti se toimii. Että tästä on hyvä lähteä jatkamaan. Kyllä ainakin leveä hymy oli ilmeisesti ollut ensimmäisten testien jälkeen, kun oli löytynyt vähän vetoa sieltä. Kyllä. No mikä Jussille meininki? Sä otit siinä pikkusen tärinä ennen kilpailua, nousi vähän kuumeen tynkään. Tai ei kilpailu vaan reeniin. Kaikkea kivaa täytyy olla ja eilen illalla hajos kytkin käpälä, niin reenit jäi siihen, että ajettiin 2 lämmittelykierrosta ja sitten kun piti ottaa reenilähtö, niin sit hajosi kytkin. Tarina kertoo, että oliko jokkis patentti?
Tää korjaus, mikä on nyt täällä Niin. paikalla, kyllä. No niin, se kuuluu lajiin, se kuuluu lajiin. Kyllä, siellä on. Se toimii. Niin ja teillä on lupa tehdä jokkispatentteja, ihan niinku, että te ootte niin toi... Oo, sitä on niin kauan ajettu, että sitä on lupa. Nimenomaan, sitä just. Me voidaan käyttää sitä sanaa ja tehdä niitä. Millainen nyt reeni meni? No, hiukasin opetteluun, kun ei kerran kerinnyt tuolla oman radalla yhtään testaamaan, niin vaihdelaatikko on hiukan erilainen ja ohjaus on erilainen, niin kyllä se hiukan opettelu on. Ja on se tietysti ihan eri veitti sit mitä on, niinku esimerkiksi säkin on paljon, Tommi lähti heti helvettiin. Tommi ei tykännyt kuvasta. Ei, säkin oot ajanut paljon kuitenkin jokkista. Ja sit varmaan aika paljon eri laite kuitenkin tommonen. On se aika paljon erilainen, kun jokkiksessa kun lykkäät sille pitkän kattoisella 200 Volvolta osa menemään, niin ohjaus on viikko toisesta päästä toiseen päähän ja tuossa kun saa riittää semmonen niinku vartikääntösäde suurin piirtein ajamiseen, niin on siinä hiukan hakemista. Niin ja jos puhutaan alustageometriasta, niin voidaan ottaa se, millä sä olit viimeksi ajamassa, niin joku pikku sivukuva tästä siihen, että ne akselipaikat on aika eksoottisia verrattain näihin vehkeisiin. Siihen olisi paras se farmarimalli, mikä ei tuo viime viikonloppu. Niin, juu, se aikaisempi. Se olisi parempi, mutta... Kyllä, mut joo, reenit oli mitä reenit nyt oli. Vesku kerkesi 3 vetoa vetää ja Jussi kävi 2 vetoa. Et ei siinä tietysti vielä kuuhun mennä. Et toi, joo, jos ei lahjattomat reenat. Niin on, saakeli. Mutta huomenna se sitten näkee millainen se lähtee. Mitä on nyt lähdetään kauden alkuun kuitenkin, niin onko jotain henkilökohtaisia tavoitteita? On. Mitä löytyy? Ehjänä pesämäistä kotiin. No niin. Se on kyllä. Jos 3 ehjää lähtöä saa tuohon Alja käyvän kyytiin, niin se on jo paljon. Kyllä. Ei mitään. Mä luulen, että me lähdetään tästä seuraavaksi rillaamaan. Tai siis me mennään kattoo, kun Ville rillaa ja Jussi väittää menevässä sänkyyn, mutta kyllä se vielä innostuu sieltä. Ottaa napsu puranaa tosta niin. sänkyyn. Ja sit niin ja täytyy varmaan mainita vielä RX Mastersin järjestämästä kilpailusta tosiaan. Tämähän oli nyt tää superviikendi. Eli ihan mielenkiintoinen konsepti sinänsä, että on driftingin-auto jo viereiseen radalla ja tässä on sit, pistääks vähän hellaa pienemmällä? RX Masters on nyt tai en mä tiedä RX Mastersia kuka ikinä on kumppanina, tuli ihan hirveästi perehdyttyä, mutta sinänsä ihan mielenkiintoinen konsepti, kun nääkin on yleisölajeja, että siellä on driftingin auto sit tuossa viereiseen radalla. Ja, et sanotaan, olisi hauska nähdä, että nääkin olisi vielä kunnon kerpalot sillä lailla, että on niinku ihan, siellä on aika vähän osallistujia driftingissä nyt, mutta olisi ihan kunnon rähinät, niin olisi hauska nähdä, millainen tämmöinen systeemi toimii. Kyllä sitä nyt varmaan huomenna vähän nähdäänkin. Mutta ei mitään. Jatketaan, otetaan ehtoon niin sanotusti, syödään hyvin ja nukutaan hyvin ja jatketaan huomenna aamusta. Juuri näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja voitto on ainut tavoite. No niin, se olisi kisapäivä aamu ja vähän viimeisiä vöittekiinnityksiä suoritetaan siellä. Ja sehän käy kuin traktori. Hitaasti lämpenemään. Kui tää kuva vapisee tällainen. Onneksi. Että tämä Walmart-kilpailu ei ole mitään vaikutusta sillä, oletko käynyt eilen ajamassa. Tänään tämä Walmart on pakollinen.
Eipähän tarvii turhaa tää listuskella, kun kummakin ajaa samaan aikaan. Tehokas touhu. Vähän vaan vaikee seuratko. Pistetään Jussille vähän lisää painoa, kun se on niin köykäinen poika. Yksi tulee tuon halki läpi, sillä on vähän vahvempi. Joo. No niin. Alkuerät rupee starttailemaan ja V-tonni 600 rupee lähtemään sieltä ensimmäisen ja päästään mielenkiintoiseen asetelmaan heti alkuun tiimin sisällä, kun Vesku ja Jussi on kummakin samassa lähdössä, niin pääsee pojat oikein kilpailemaan. Niin katsotaan, millainen rähinä siellä tulee ensimmäisessä lähdössä. Meikäläinen lähtee kävelemään tonne ton katsomon puolelle ja spotteroimaan vähän Veskuja. Meillä ei ole valitettavasti kuin yksi spotteri ja se on meikäläinen. Jussi saa harjoitella. Lähti keltainen ja oranssilippu. Muita kolmen kärkiä ei tässä lähdössä nyt ollut, mutta kovia kuskeja ja monissa liemissä keitetään. Simonen lähtee tosi hyvin. Ahvonen taisi nousta nelospaikalle, jos en ihan väärin nähnyt. Ja sit silloin Voitottaa lisälenki. Ihan identtisen näköisillä kalustoilla, niin en uskalla veikata, että kumpi oli paremmissa asemissa takalenkille lähtiessä. Haukka lähtee lisälenkille, muut jatkavat tuota normaalia ajorataa. Eli Simonen on kärkipaikalla, Ojala kakkosena. Toinen kierros. Kuudentena hän edustaa Puolangan moottorikerhoa urheiluautoilijoita. Ammatiltaan on auton asentaja, ikää 27 vuotta ja Haukka asuu Suonenjoella. Autokorjaamo Haukka, Kieriniemen hoitokoti, moottori- ja voimansiirto Sutinen, ravintola Nuopuri, maanrakennus Jari Hämäläinen, TM Motorsport, kiinteistöhuolto Haukka, JSI Lattiat, OP Rautalampi, kuljetusliike Hämytrans ja rakennus- ja kalustepalvelu Moilanen on yhteistyö. Simonen, Ahmonen ja Saarni ovat jättäneet Jokerin viimeiselle kierrokselle. Ja nyt näytti hyytyvän tuo Saarnin laite, kun mentiin tuonne. Saarni hyyty, se saattaa olla siinä edessä jossain. Selvästi oli hyytymistä havaittavissa, eikä sieltä. Ja Simonen tulee, se oli hyvin taktikoitu lisälenkki häneltä. Mikko Simonen ei ne silmät valehdellut, Saarni joutui keskeyttämään tuonne meiltä näkymään. Saarni keskeytti. Siellä tosiaan Jussi joutui nyt ensimmäisessä lähdössä keskeyttämään. En tiedä loppuko veto, mitä tapahtui. Tuo. Mennään kattoo. Niillä oli nyt numero 7 lähtö. Siellä taitaa nyt ajaa sitten 9 tai 10 tällä hetkellä. Katsotaan vähän mitä siellä on, että saako jätkät se vielä ajoa vai millaita sä käyt toi. Toivotaan. Ei sitä tiedä ennen kuin pääsee pelipaikalle. Toivottavasti ei ole mitään vakavaa porsinut. Katsotaan. Sitten siirrytään KRT Openiin, lähtö numero 9. Mukana
Numerolla 9 Olli Lahti viime vuonna melko lailla pitelemätön tästä luokasta 3 kisasta tuli voitto. 26 Ari Salonen, 30 Mikael Muisto ja 57 Lars Kuttila pääsevät avaamaan KRC Openin osalta RS Master kauden. Lahtelaiset 9 kisassa ollaan 4. Pelko jäätämättä tilaa. Mitä siinä oli käynyt? Sen yhden voiton. Oliko vaan syytynyt vai? Ja Lahti jälkeen. Salaten Ari on menossa siihen kahteen. Vesku onko Formula varikolta saatana? Ja kierrottavaille valmis on tämä lähtö Rajala Ykköniittinen. Sen verran tosiaan kerkes nyt selviämään, että Jussilla oli ollut joku käyntihäiriö siinä, se oli sammuttanut moottoria Täytyy nyt tietokoneella katsoa vähän Maksekulta, että mitä siellä on tapahtunut, mutta ei tiedä muuten vielä, mikä siellä on meininki. Jussilla taisi olla tosiaan 19 numero lähteä. Siellä kerätään nyt 12, että ei tosa ihmeitä kerkee tekee. Lähtee. Rajala on Jontulla 5. paras aika, Haapalalla 6. paras aika noissa ensimmäisissä alkuerissä. Ja Ojala Joonalla 3. paras. Haapala menee 3. paikalle, Koskituuri 4. ja onko Perkiömäelle jotain probleemia vai mikä on homma, mutta Perkiömäki meni vasta 5. paikalla. Ojala auto lähtee kyllä viimeistä tosi hienon näköisesti. Oli selkeästi yli auton mitä muita ekaa mutkaa ja siitä on sitten helppo lähteä vetämään kädessä ja karkuun niin paljon pääsee. Rajala ja Haapala ottavat tämän lisälenkin ensimmäiselle kierrokselle. Toiselle kierrokselle lähdettäessä siis. Ojalan aika ekalla vedolla oli 2.11.780 ja nyt näyttää aika hyvältä. On ollut puhdasta ajoa se, mitä täältä pääsee vakoilemaan. Samalla kun Koskituuri ja Perkiömäki lähtevät lisälenkille. Ja Koskituuri oli tuossa aivan Haapalan nimussa. Varmasti lähtee kokeilemaan myöskin ohitusta, jos vaan paikka avautuu. Aha. Sen vähän käytiin pöllyttämässä Pekkaa. Koskituuri tuli tuolla jo 2 renkaalla pienen matkan. Ja Perkiömäki on hyytynyt jonnekin tuonne. Siellä keltaiset liput hetken aikaa heilunut ilmeisesti samalta renkaalla. Sekunnilla tuota edellistä. Rajalan aika 2:10, hän parantaa pari sekuntia. No niin, taas olisi toinen alkuerä taputeltu ja Vesku osalta ilmeisesti kävinyt niin, että Jussi-autoa ei saatu viivalle. En tiedä onko sillä jotain toivoa, mutta taisivat sanoa, että moottori pyörii vähän liian helposti, että mitä se sittenkin tarkoittaakaan. Niin mä luulen, että se selvii hyvin pian. Veskulla oli ihan ok lähtö. Että se joutui jäämään, se lähti ulkoradalta ja tuossa on tosi tärkeää päästä siihen sisäpuolelle kurviin ja se jäi siitä hiukan ei saanut ihan tarpeeksi hyvää lähtöä, että olisi millään kerännyt sieltä ulkoa. Siinä se joutui jättäytymään siihen muitten perään. Se pääsikin siitä 4. muistaakseni.
ei sitten enää veto riittänyt, että olisi lisälenkin jälkeen päässyt. Siellä kävi joku pieni haapalaohi, siinä olisi ollut pieni mahdollisuus, että päästä, mutta siellä kävi ilmeisesti vaihde missä siellä matkan varrella ja sitä täytyy nyt vähän tutkia, että mikä juttu siinä on siinä. Siinä on ilmeisesti vaihtajassa jotain, tai vaihdekemissä. Katsotaan vähän. On kanssa ollut pieniä ongelmia, että täytyy vähän tutkia sitä, että ei saisi tommosia virheitä tulla. Ton takia jää vaihteet osumat. Nyt katsotaan taas vähän mitä se sanoo. Samalla pääseekö tuo Jussi vielä ajamaan vai oliko se siinä? Sitten lähtö on 20. Ja siihen tulevat mukaan Kati Arto Matikainen, 17 Pasi Taipale ja sitten tää varuiksi. Arto Matikainen. Vaihde kepis jotain häikkää. Oliko Jussilla siinä? Ei mitään, tutkitaan ja sitten hutkitaan. Neljäntenä on Juha-Pekka Ahmonen ja vitospaikalla Aku Salonen. Katsotaan tuossa kuulutteen lomakkeita, että näette herrat. Siellä on tosiaan nyt tällä hetkellä on lähtönumero 21 keräilyssä ja Veskulla taisi olla 36. Koitetaan saada toi vaihdeongelma pois, niin päästään kilpailemaan. 34 lähtö Veskulla. Eiköhän tässä kerätä. Aamuisin on lisälenkin käyneenä on siinä nelospaikalla Taipaleen perässä. Matikainen tuonne. Käydään tekemään pieni tallivierailu siellä. Käy nyt. Papparatsi. Miten sä teet? Pidän rattia pystyssä. Okei. Onko sä kauankin harjoitellut tätä tehtävää? Onko sä niinku vasta valmistunut tähän? Joo. Okei. Sä oot päämekaanikko siis tällä roolilla? Koulut on käyty jo. Niin, okei. Onko jotain henkilökohtaisia tavoitteita? On. Mitä löytyy? Ehjänä pesemäistä kutia. Niin. Nyt on alkuerät ajettu ja siinä kävi sillä lailla, että kuljettaja vaihtoi tehtävänimike kokiksi ja toisesta autosta hävisi puristuspaineet. Ties mihin meni ja toisesta autosta meni laatikko. Tuossa Vesku-autossa tosiaan ollut vähän laatikkomurheita. Nyt viime kauden jäljet, niin siellä oli pari ratasta mennyt aika silpuksi ja me jouduttiin vaihtaa ja nyt ilman selitystä tai ilman syytä niin ei tiedä mitään, mutta minkä takia. Semmonen rapina käy laatikosta, ettei uskallettu ajaa enää, ettei tapahdu mitään kunnon kusipaskaa. Niin auto kulki kyllä ihan kivasti, että se vaan, että kun ei saa pykäliä pois silmästä tollain, niin se ei oikein sit toimi se touhu. Täytyy vähän miettiä, mitä se laatikon kanssa tehdään. Ja siirrytään sitten katselemaan kisoja seuraavaksi ja mietitään, että
tosi hyvin.